Tuosta kun sä puhut, että pitää tehdä kovaa duunia, jotta pystyy tehdä asioita tai ylipäätänsä niin kuin, että tuosta valinnasta, että okei, mä voin katsoa tämän asian näin päin tai noin päin. Ja puhut sä enemmänkin tuossa niin kuin optimisuudesta tai olla optimisti, kyllä, että hei, tässä on myös mahdollisuus, mä voin pelaa mun kortit hyvin ja oikein. Ja miksi sitten monet ihmiset ei näe tätä asiaa tuolla tavalla? Miksi monet... Siis jos mä puhun itsestäni ja optimistisuudesta, mikä mulla nyt on suhteessa asioon, se on osittain ehkä johtuu siitä mun taustasta. Ja mä voin ihan suoraan sanoa, ainakin luvalla voin sanoa, että minulla itselleni ei ollut koskaan mitään muuta vaihtoehtoa kuin olla elämässä optimistinen ja realistinen. Mitä muuta vaihtoehtoja mulla voisi olla, jos mä valitsen sen tien, että mä istun jossain nurkassa ja haukun yhteiskuntaa tai haukun muita. Ei se mua vie eteenpäin. Ja tässä alkuvaiheessa mä sanoin vain, että mulla ja sulla, meillä kaikilla on vaan kuitenkin yksi elämä. Mm. Ja sitten jotenkin on vaan sitä elämää elättävä. Mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että jos yhteiskunta luo niitä edellytyksiä, ainakin yrität fiksusti käyttää niitä hyväksi. Mm. Ja se ei tarkoita sitä, että ei, kaikki ei tule ainakaan ilmaiseksi, eikä helpolla se ei tule ihmisille. Että kyllähän joudut sen eteen tekemään ainakin valtavasti duunia. Mutta kun mä sanon ja korostan sitä, että se on vaan kuitenkin elämä. Mutta meillä on erilaisia. Mä sanon, että ihmiset on erilaisia. Toisille se, mitä se positiivisuus ja ehkä realismi, mitä ehkä edustan, ei se välttämättä ehkä heille skulaa eikä tepsii. Mutta mulle... Ja monilla varmaan muillakin ihmisillä, joiden kanssa mä oon ollut tekemisissä, kyllä se on se. Ja mun pääviesti on kuitenkin, että kyllähän Suomessa syntyneet, en mä nyt halua käyttää sanan maahanmuuttajataustaiset lapset, mutta lapsilla, joilla on vanhemmat jossain muualle syntyneet tai eri taustaa, kyllä täällä on enemmän mahdollisuuksia kuin mitä isällä ja äidillä on ollut entisessä kotimassa. Se on ihan fakta tosiasia. Ja sitä pitää jotenkin kirkastaa näillä lapsille, että kyllähän se yhteiskunta heiltäkin odottaa sitä. Että jonain päivänä hekin voivat kontribuida yhteiskunnalle jotakin, sitä yhteiskuntaa, mitä heille se antaa nyt. Että jonain päivänä. Mm.